Tervetuloa Suomeen Baltic for Bio-hankkeen metsämallikohteille, joita olemme suunnitelleet tänne Joensuun kaupungin alueelle 2 ja Ilomantsin kunnan alueelle 1. Ja tässä löysimme energiapuukorjuuta harjoittavan yrityksen koneen Enonpitäjästä 50 kilometrin päässä Joensuun keskustasta. Ja täältä maastosta löytyi puiden ja konekuskin lisäksi mielenkiintoinen pieni ortodoksi kirkko, jonka viereltä nyt tehdään tämä esittely tästä kohteesta, jossa 80% päätyy energiakäyttöön korjattavasta puutavarasta. Konekuskina toimii Perttu ja jäljempänä näemme hänen konetyötään sen lisäksi, mitä hän tuossa haastattelussa kertoi omasta urastaan ja valinnastaan metsäalalla. Tervetuloa nauttimaan pohjoiskarjalaisesta luonnosta. Joo, työmaa on tämmönen suhteellisen iso ja periaatteessa hoitamatta jäänyt metsät, kuusikkoa kasvoi, sitten koivikkoa löytyy ja sitten löytyy ihan puhasta, että ei oikein niinku mitään valtapuulajia ole. Ja omassa työssä niin poistan niinku, ihan huonoita leppää ja muutakin risua alta. Että saa periaatteessa metsäalakerrasta raivattu ja sitten huonolaatuisimmat, esimerkiksi lumen tuhoamat kuuset ja koivut ja mitä muu lumi on painanut maahan, niin ne, että pyritään kaikki periaatteessa viottuneet tuomaan pois sieltä, että saisi vaan mahdollisimman hyvä niin kasvuisen puuston jäämä sinne. Miten tähän energiapuun korjuuseen verrattuna sitten, kun korjataan muita puutavaralajeja, niin minkälaisia valmiuksia tai taitoja sen mielestäsi vaatii? Siinä pitää osata käyttää silmää vähän eri tavalla ja toki kohteen mukaan mennä, mutta että sitten että saa kannattavaksi, että saa tahti, että se on aika lailla erilainen laji kuin ainespuun korkeateko. Siinä kumminkin energiapuussakin meillä joukkokäsittelyä pitää niitä nippuja kerätä ja sitten, että miten siinä sijoitat sen nipun, että se ajokonekuskille sitten nopeana ajaa. Sitten jos verrataan kuitupuun korjuuta ja energiapuun korjuuta, missä tämä mitta- ja laatuluokka saattaa olla suht yhteneväinen, niin minkälaisia päätöksentekoasioita siinä taustalla vaikuttaa, kumpaan se menee? Siinä pitää käyttää vähän silmää sille esim. Pittuksen kannalta ja millä tavalla olisi järkevää, että jos on tietyn pituinen, että onko se järkevää ottaa yksi pitkä kuitu ja sitten se latva hakkeeksi, vaikka siinä riittäisi vielä läpimitta jonkun matkaa kuiduksi, että sitä ei aleta kahteen lyhyen kuituun tekemään, vaan mieluummin pitkä kuitu ja sitten latva hakkeeksi. Niin silleen saadaan paremmin käytettyä se koko puu siinä. Kuitupuuksi menevän minimiläpimitat ovat puutavaralajeissa kuoren päältä. Niin, ja 6 senttiä on meillä käytössä. Näistä kohteista, mistä energiapuuta korjataan ja sanot, että se on aika merkittävä osa siitä korjuusta, mitä itse teet, niin mikä voisi olla pienin tommonen keskiläpimitta rinnan korkeudelta kohteessa, minkä olet operoinut? Sanotaanko, että 10 senttiä oli koko työmaaluolta. No, tämä koneteknologia, mikä sinun tässä on käytössä, niin kerro merkistä ja mallista ja sitten pohdi sen käytettävyyttä tämmöiseen pienirunkoseen korjukohteeseen. No, konehan on Komatsun 901 TX ja se on varustettu C93 hakkuu päällä ja joukkokäsittelypihdeillä. Ja tuon joukkokäsittelyn avulla se ihan hyvin soveltuu, kun sieltä kerätty sitä pientä puuta ja pientä rissua, niin aika isossa nipussa, niin nopeuttaa paljon verrattuna siihen, jos joukkokäsittelyä. Sitten kun on kumminkin ihan normaali motokoura muuten, niin onnistuu ainespuun teko ihan normaalisti ne ohessa ja startteet. Kuinka paljon näistä kohteista, mitä nyt itse operoit, on ne sitten energiapuun kohteita tai järeämmän puuston kohteita, niin tämä joukkokäsittelykoura soveltuu siihen toimintaan, että missä se kulkee sellainen kannattavuuden raja vaihtaa kouraa? Se varmaan sitten ihan jos alkaa olla enemmän sille, että
metsä tippuu pienemmäksi ja pitää kumminkin kuitupuuta tähän, niin siinä vaiheessa olisi järkevämpi mittalaitteellinen giljotiinikaura, että säästää ketjukustannuksissa ja teräketjukustannuksissa ja laipakustannuksissa siinä. Mutta tällaisissa isommissa, missä niin löytyy tukkikokoista puutakin metsästä, niin se on melkein pakollinen tuolle isolla sahalla oleva tai niin ihan laipalla oleva kaura. Sitten jos energiapuukorjuussa mietit näitä ympäristönäkökohtia, kuinka paljon puustoa poistat ja kuinka paljon biomassaa jätät kohteelle? No riippuu ihan sitä kohteesta, semmoista tiheydestä sitten minkälainen se just se metsänkyssä siellä kohteella, mutta esimerkiksi tässäkin kohteella niin aika paljon sinne jää vielä sitä biomassaa alueelle, kun siellä niin paljon sitä niin lahonnut tai tuulen kaatamaan muutakin, mitä enää järkevästi alkaa maasta keräämään. Et se on katkottu ihan silpariksi ja muutakin lahoa sinne, niin sitä enää hakkeeksi näitä laittaa, kun ei se niin hyödytä siellä mitään. Kysymyksessä välivaara, joka on tällainen vaarajono, joka lähtee tuolta Suomen kansallismaisemasta eteläänpäin Kolilta. Tämän vaaran lailla kulkee tämmöinen retkeily-ulkoilureitti Kaltimon kierto. Tämä leimikko on nyt molemmin puolin tätä ulkoilureittiä, miten ulkoilureitti virkistysarvot on ohjeistettu sinut huomioimaan ja miten pystyt huomioimaan. Sekin on otettu, että sille reitille ei tehdä kasoja sitten tuolla metässä ollessa ja sitten ei mieluiten koneella ajeta reittiä pitkin ainakaan niin myötäisesti pitkää matkaa. Ylihän sitä on mentävä joka tapauksessa, mutta mieluiten silleen, että yhdessä kautta suoraan yli. Että ei ajeta pitkiä matkoja päällä. Ja sitten se, että niin ne pyritte, että sen reitin varrelle kumminkin puustot ja sitten missä merkitkin ne, ettei ajeta niitä poistamaan, että se hävisi koko reitti sieltä metästä. Onko tämä nyt tämän kesän tämmöinen kosteampi luonne niin vaikuttanut tähän leimikoiden valintaan sitten operaation kohteeksi, että onko tämä ollut jo turhankin märkä ja mitkä viime talviset kokemukset on ollut? Että tämä kesä nyt sattui vähän turhan kosteeksi silloin alkukäyvästä, kun se giljotiinipäinen konejuuri tuli tänne hakkaamaan, niin silloin se sitten kun alkoi lumeet sullamaan, niin se oli silloinkin aika pehmeällä vissiin käynyt nää. Et se vähän niitä periä, kun se silloin alun perin painoi, niin sehän nyt kun on tullut vettä, niin se sen takia, kun se pinta on mennyt rikki ja silloin, niin on antautunut nämä urat enemmän. Sitten toki kun tämmöinen multamaasto tässä alla, niin eihän se aika nopeasti menee kun koneella ajettaessa, kumpikin telaat ja ketjut varusteena. Niin se aika nopeasti rikkoi sen tai niin maan, mutta eihän se syvälle uppoa, mutta kyllähän se ehkä niin ruman näköiseksi. miten noin niin yleisesti toteat tässä puunkorjuussa, että mitkä ne on ne tärkeimmät tekijät, mitkä vaikuttaako ne millä tavalla sinun palkkaan ja sitten, että on kustannuslaskennan kannalta, niin mihin niin itse ihan omassa konetyössäsi kiinnität huomiota? Palkkaan ei minulla vaikuta, kun me on kiinteällä siis tuntipalkalla. Me saan tuntipalkaa jokaista työssä tunnissa, niin kyllähän ne sitä tulee seurattua, että jos alkaa tippua tuotokset alle 100 runkoon tunnissa, niin siinä vaiheessa se on aika hidasta, että se pitäisi pystyä sinne 100 runkosta hintään. Tämmöisellä kohteella se on helppo pitää korkeammalla, että 160 runkoa tunnissa on aika normaali tahti, jos ei tule mitään vaikeuksia päivän aikana. Mikä sinun näkökulma on siitä, että tämä tullaan jatkossakin tekemään suomalaisin voimin vai tuleeko muun maalaisten osuus kasvamaan tai vaikuttamaan siihen? Kyllä, se minun näkemysten mukaan niin suomalaisin voimin ihan Suomen alueellakin tullaan jatkamaan. Ja toki sitten ulkomailla toki, missä esimerkiksi Saksassa on ötökkätyöhön ja näitä, niin siellähän tarvittaa niin paljon sitä voimaa, että sinnehän lähtee ulkomailla siksi, kun siellähän sitä mehtää menee niin paljon pilalle niiden ötökkätyöhön takia, mutta ei Suomessa kyllä Suomen oma niin konekanta ja työntekijäkanta riittää hoitamaan näitä Suomen metsiä. No mitä haluaisit todeta vielä yleisesti jollekin Itämeren ympärillä olevan valtion metsäihmiselle energiapuun korjuusta Suomessa? Energiakohtana on ihan hyvä. Just se toinen kone oli tekemässä, niin siinä oli silleen metsä ei ole ikinä hoidettu. Siinä oli männyt tullut siemenistä, kun vieressä männiköstä. Siellä oli koivu puskenut luonnostaan.
Siihen tuli raivaussahalla, se ennakkoraivattiin ihan pieni risu pois. Loput tehtiin giljotillillä hakkeeksi. Niin siitä sai aika erittäin hyvän taimikon verrattuna siihen, ja sitä sai niin vielä tuloja se maanomistaja hakkeesta, eli energiasta, verrattuna siihen, että se olisi pelkästään raivaussahalla tehty kasvutiheitten. Kaikkia kohteita ei kannata tehdä energiaksi, mutta aika paljon löytyy niitä, että se on järkeväkin vaihtoehto sen energiapuksen tekoon. Kohteella kyselen nyt Kaija Paukkoselta, että minkälainen metsäomistuksen tausta teillä on ja miten te metsätalouteen suhtaudutte? Ja kyllä minä nyt myönteisesti suhtaudun, että mulla on syntynyt metsätilalla, joka on tuolla Ilomantsissa, ja sitten tämä on myöhemmin tullut omistukseen. Kyllähän tämä tosi rakas paikka on ja viihtyisä ja luonto antaa kyllä tosi paljon, että mustikat ja kaikki sienet ja tämmöiset. Joo. Mitä tässä kohteella on tehty teidän muistinne mukaan nyt viimeisen 20-30 vuoden aikana? Jaha, no kyllähän täältä on tehty aika paljon korjattu puuta. Minäkin olen nyt viimeisen 20 vuoden aikana, niin onko 3 leimikkoa ollut. Että se on niin kuin tämän metsäasiantuntijan neuvojen mukaan, niin, että mennään sitä mukaan. Kyllä. Mikä vaikutti siihen päätökseen, että haluatte tätä kohdetta nyt tarjota Enon energiaosuuskunnalle? Joo, no tässä niin kuin on tosi paljon tätä harvennettavaa ja sitten metsä kasvaa sen jälkeen huomattavasti nopeammin mitä nyt. No mulla on tämmöinen metsäasiantuntija apuna, joka ehdotti tämmöistä ja sitten he otti sieltä yhteyttä. Mutta niin kuin tavallaan se metsäasiantuntija oli antanut nämä tiedot. Oletteko antanut mitään omia ohjeita tälle operaattorille? En ole, mutta tarkoitus on antaa, että nämä kelopuut jätetään, koska täällä on tämä linnusto ja oravat ja tämmöiset, että täällä on tosi paljon eläimiä, että niin kuin sillä tavalla kahtoo, että niille on pesäpaikat. Miten muuten niin suhtaudutte näihin uusiutuviin energialähteisiin? No totta kai myönteisesti. Se on maaseudun eläjille ja tämmöiselle, että se antaa niin kuin vähän virtaa ihmisille, että kun on toimeentuloa ja tämmöistä. Että Tässä hankkeessa on maita Itämeren ympäriltä, Baltian maista ja Saksasta ja Ruotsista. Minkälaisia terveisiä haluaisitte lähettää suomalaisina metsäomistajina metsäalan toimijoille kyseisissä maissa? Totta kai sillä tavalla hoitaa metsät, että niin kuin ympäröivä luonto ja eläimet ja kaikki pystyy elämään siinä, että se ei ole ihan tämmöistä viimeisen päälle tehoa. Että kaikenlaisia puita jätetään, niin kuin tässäkin on haapaa ja kuusta ja koivua ja leppää. No ne oli hyvät terveiset täältä Suomen itäisimmästä pitäjästä sinne Itämeren ympärysmaihin.